Oikein hyvää päivää ihmiset, tervetuloa taas kerran takaisin tähän mun pieneen selviytyjä-teemaiseen showhun nimeltä Arjen haasteet. Eli toisin kuin selviytyissä me ei tehdä toinen toistaan henkisesti ja fyysisesti rankempia haasteita, vaan me keskitytään niihin vähemmän niin pienempiin arjen käytännön ja vähemmän käytännön haasteisiin. Enemmän niihin vähemmän käytännön haasteisiin, jos totta puhutaan. Ja totta kai tälläkin kertaa meillä on messissä joku tällä Selviytyjät Suomi-kaudella kilpailevista henkilöistä. Joten, hyvät ihmiset, toivotetaan tervetulleeksi Miss Suomi vuosimallia 2013 sekä oman elämän vuorikiipeilijä Lotta Näkyvä. Pidätkö sä itse semmosena niinku seurapiiri-ihmisenä, niinku tunneeksi porukkaa paljon? En yhtään pidä semmosena. Et tunne ketään? En tunne ketään. Mä jotenkin ootin eri vastausta, mut mennään tällä. Nimittäin tänään me siis tullaan kilpailemaan siitä, että kumpi meistä tuntee enemmän porukkaa. Tai kumpi meistä tunnistaa enemmän porukkaa. Vihaan häviämistä. Mä vihaan häviämistä niin paljon. Homma toimii seuraavasti. Meille näytetään zoomattuja kuvia henkilöistä. Ja meidän pitää päättää pelkästään se zoomatun pienen kuvan avulla, että onks tää henkilö tubettaja vai onks tää henkilö malli. Joka kerta, kun jompikumpi meistä arvaa väärin, meidän pitää nostaa tästä kulhosta lappu, johon on kirjoitettu tämmönen selviytyjä teemainen ruoka-aine. Ja sinne ruoka-aineet pitää heittää tänne blenderikippoon. Ja skavan lopussa se, kumpi meistä on arvannut enemmän väärin, joutuu blendaan nää kipossa olevat ainekset ja juomaan siitä koostuvan selviytyjä smoothien. Ihanaa. Säännöt on selkeät, panokset on asetettu. Tässä on elämä ja kuolema kiinni. Noniin, aloitetaan skaba. Joten kuva numero 1. Mä yritän miettiä, että mitä on ollut mielessä, kun näitä kuvia on valittu. Että onks tän tarkoitus olla silleen hämäys, koska se on niinku nätin näkönen. Niin, se yrittää nyt kyllä hämätä, mutta paljon nättejä tubettajia, vähän niinku sinä. Mä oletin, että sä sanot, että toisin kuin sinä. Mut mä otan ton... Kiitos. N. Y. Y. T. Nyt. Malli. Mä sanoin malli. Okei, eli tää tyyppi on nimeltään, mä en osaa lausua tätä, tää on Nehin Mirsalehi. Ei. Nehin Mirsalehi. Ja hän on tubettaja. Tubettaja! Valitsit tarkasti. Niin molemmilla on nyt yksi väärin. Mua pelottaa tosi paljon, mitä täältä tulee, koska mulla on vähän semmosia traumoja tuolta saareen. No, mutta nää on vaan kuitenkin organic. Ei tää voi mitään... Sipuli. Sipuli! Se kuori aluksi. No, tee mitä haluat, tee mitä haluat. Okei. Sipuli smoothie, tilanne on 1-1. Seuraava kuva. Aika kaikki näkyy. Niin tosi kauniita. Okei, okay, mä valmis. Tossa... Ai sä oot jo valmis. Ei mitään hajua, mutta mä lasken tässä niinku todenmukaisuuksia. Vähän noissa huulissa näyttäisi olevan jotain täytettä, niin sit mä aloin miettiä sitä, että yleensä malleit ei saisi laittaa kauheasti mitään naamaa. Onko siinä mukaan täytettä? Eikö se niinku natural? Vähän näyttää siltä. Se on luscious. On mullakin niinku luscious. Mm. Ah, on. 3, 2, 1. Se on malli. Sama. Kuka on hän? Mitä hän tekee? Hän on Cameron Russell. Cameron Russell. Yes! Ja hän on tosiaan malli. Ah! Yes! High five. No, tiesitkö siis tonkin tyypin? Tiesin. Sä sanoit aikaisemmin, että sä et tiedä ketä, niinku et... Mä luulen, että me puhutaan Suomesta. Ai siis suomalaisista et tiedä, mut jotain random ulkomaalaisista tietä. Niin. Siirrytään seuraavaan. Mä katsotaan aluksi, että tää on Aki. Mä katsotaan, että tää on Aki. Aki. Palsamäki. Aa. Okei. Okay. 3, 2, 1. Tubettaja. Malli. Ei kun munkin piti sanoa malli, voi luoja. Mikä tää on? Kuka tää on? Nimeltään Ari D ja hän on malli. Voi pe... Malli? Mitä tää sit malli? Minkä malli tää on? Tää näyttää poliitikolta. Oh!
Banaani. Banaanisipulismoothie. Banaani, se on se sipuli. Aina banaani. Seuraava kuva. Mikä tuolla on suussa? Onko tää niinku ruusuja? Mä katsoin, että stringit tai pikkarit, mutta varmaan onko se ruusuja. Stringit? Ei. Voi luoja. Tää on ihan 50-50. Mulla ei mitään hajua. Okei. Okay. Mä arvaan. Okei. Okay. N. Y. Kaks. Okei. Okay. Tee nyt. Yks. Nyt. Meniks mulla oikein? Tubettajaa! Mäkin! Noni. Hän on Logan Paul. Logan... Aukka! Oh, eiku yes! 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 Ah. Ja se oli ruusui. Kato. Okei. Okay. Ei rankkuu. Siirrytään seuraavaan. Okei. Okay. Onks toi niinku päälaki? Tässä jos tää on vaan niinku joku hämy tai joku toi alaston polvi. Kissa. Niin. Alaston kissa. Niin, sekin voi olla. Kolme. Kaksi. Tvo. Uno. Riip. Puh. Minkä sä valitsit? Tubettaja. Mäkin valitsin tubettaja. Me valitaan liikaa samaa. Me niin pitää vaihtaa. Mä voin vaihtaa. Ai sä vaihdat. Okei. Okay. Mä olin just vaihtamassa ite, mutta tota... No niin, malli, tubettaja. Okei. Okay. Hän on Jesse Pynnönen. Oh! Mä mietin, että on joku safka juttu. Mulla tuli mieleen yksi äijä. Miten et voi saada safka jutun? Mä ollaan tasoissa, valitset sun rankku. Riisi. Riisiä. Tilanne on tasan. Seuraa kuva. Oh! Mitäs jos tää oiskin joku niinku... mallikoira, koska niin. Jenkeissähän on. Ehkä se... No mut siis toihan vois hyvin olla... Ehkä se on jossain katalogissa niinku koiravaatteille. 3, 2, 1. Tubettaja. Miten niin voi olla tubettaja? Miten koira voi mukaan ite tubettaa? Mikä toi on? No, mehän... Gabe the dog. Gabe, se on kuollut! Mä tunnistin ton koiran, mä oon nähnyt noita videoita. Oikeesti. Se on tubettaja. Mä tunnistin, se on kuollut. Sä oot yhden jäljessä. Joten... Jauho, ai namna. Paljon laitetaan? No, lorata sieltä nyt vähän sen niin. Mä en lorata sen liruset. Okei, seuraava kuva. Saanko äänestää jo? Mä en oo prosessoinut. Suhteellisen tätä vanhan näköinen suu. Ei vanhat ihmiset syö mehujäitä, jos ne ei oo malleja. Mä oon samaa mieltä. Tää on mutta sun pitää valita tubettaja. Ai hää? En mä nyt lähe tarkoituksella häviämään. Okei, 3, 2, 1. Mä sanon malli. Mäkin sanon malli. Ensinnäkään mä en tiedä tämän tyypin nimeä. Okei. Okay. Tän kuvan nimi on Senior Woman Licking Ice Cream. Voi ei! Seuraava kuva. Tässä on hiuksia, joilla peitetään tissi ja sitten käsi on tossa lanteilla. Mä yritän ymmärtää. Nytkö sä tiedät? Okei, okay, arvataan. NYT nyt. Tubettaja! Mäkin arvasin. Okei, okay, toi. Tänkään henkilön nimeä mä en tiedä. Eli se on mallikka. Tää oli pakollinen laittaa tähän mukaan, koska mä haluan tänne liikaa. Ei! Mahtavaa! Joo joo. Se on... Ihan mahtavaa! Ananas! Ei huono! Jodi! Noni. Seuraavaksi kuva numero 9. Jos me ollaan tasoissa, niin molemmat joutuu juomaan. Mulla tulee lähinnä vaan vähän huono olo tästä kuvasta. Mikä tää on? Mulla tulee tiiäks mieleen villatakki. Eikö se ole villapaita ja parta? Aa, no nyt mulla tuli heti parempi olo. 3, 2, 1. Tule tää. Tää on Sale tiiäks malli. Mä otan mallin sitten. Mä otan mallin. Mä voin okay. Mallin. Kuka tää? Hän on Ethan Klein. Ja hän on tubetta. Ah! Ei vitsi, villapaita. Oli muuten, oli aika niinku, sun arvos oli lähempänä kuin mun arvos. Täydellinen draaman kaari viimeiseen perään. Öljy. Pitää kato lorauttaa silleen, että se tulee, luiskahtaa silleen vaan ulos sitten, kun se tulee tuolla. Viimeinen kuva! Let's go! Tää on nyt taas ihan niinku, ei kyllä mitään. Kyllä se niinku korvasta menee. Tai se on kala. Mä haluaisin kyllä jo arvata, koska mua jännittää kauheasti. Okei, okay, mä arvaan. Okei. Okay. 3, 2, 1. Malli. Tubettaja. Eri vastaus! Se on saatu näyttää, että se on vähän tommonen kämäsempi, mut sit se on joku semmonen tyyli. No. Joku ranskalaisen supermallin korva. Mä arvostan sun itseluottamusta tosi paljon, itse varmuutta etenkin. Mut tän tyypin nimi on Miska Haakana. Voi luoja!
Jos! Ota sieltä viimeinen. Kala. Kala käy hyvin. Ainakin sen mä tiedän, että mun korva näyttää ranskalaisen mallin korvalta, joten ehkä se on ihan hyvä asia. Mä saan lounaaksi tämmösen ihanan maukkaan selviytyjä smoothien. Mut voittaja ei oo voittaja ilman palkintoa, joten nyt tulee tässä taas tää mun kiertopalkinto, jonka sä saat muutamaks minuutiksi sun kaulaan. Kiitos. Siis oikeesti näyttää niinku yllättävän hyvältä. No näyttääkö? Tää näyttää tiiäks vauvan ripulilta. Mistä nyt täyteen? Okei, näykät siinä. Anna mennä. Mäkin haluan kyllä maistaa sitä. N-Y-T nyt. Mulla ei tuu suoraa oksennusrefleksiä, joten se on hyvä. Ainakaan vielä. Ota kunnon hörppy. Mä oon ottanut kaksi hyvää hörppyä. Ei oo. Mä juon jo ton verran. Viska. Oh god. Eikö siinä? Ihmiset, kiitos paljon, että katsoitte jälleen kerran tämän Arjen haasteet -jakson. Käykää tsekkaa Lotan somet, linkit on tuolla descriptionissa. Ja muistakaa, selviytyjät Suomi tulee sunnuntaisin kello 24. Ja me ollaan siellä pyörimässä, joten kannattaa katsoa. Jos tykkäsitte, leave a like, tilatkaa kanava, jne. Me nähdään ensi kerralla seuraavassa jaksossa, seuraavassa videossa. Hyvät ihmiset, se on moro. Bye.